Mitä kuuluu? Kaikki hyvin. Sulla on pirun hieno pyörä. Anteeksi? Sulla on pirun hieno pyörä. Joo. Kiitos. Arvostan. Sun nätti. Joo. Se on hyvä tänään. Mulla on ollut kans itellä nopeita pyöriä, tonnisia vehkeitä, useampikin. Joo. Tykkään moottoripyörästä. Joo. Tuo on kova laite. Mitä? Tykkään. Kova laite. Tykkään. Sinä tykkäät. Joo. Hieno. Katumatkasport, sinä tykkäät. Tai Harley. On ollut harrikka, on ollut 2 Yamahaa 1000 kuutioista, millä mennään niin kuin oikeasti sillä, että vittu pää vinkuu vittu oikeasti kunnolla. Ja, On hyvä. Mutta ei oo. Mutta tää on pirun hyvän näköinen tää pyörä. Sillä, siihen on laitettu vähän tarroja ja muuta, niin tää on... Kaikki on hyvä. Joo. Kiitos. Mainio. Arvostan. Joo. Ei muuta kuin hyviä reissuja. Älä tapa itse. Joo.